Jaha, tervepä. Brutuksella tuo halkominen jatkuu. Semmonen huomio tästä sitten, jotta tässä on tuo nopeutusventtiili. Eli periaatteessa silloin, kun tuossa ei paljon kuormaa tai ilman kuormaa, tämä liikkuu nopeammin tämä. Siitä saisi tuolta vielä säijittyvää tuota, mutta nyt on naapurilla on pitempiä puita, niin minä en ole säätänä vielä tuota rajaa kytkintä, joka katkaisee tuon sylinterin. Se sylinterin liikettä saisi rajattua tuossa, eli se ei niin pitkälle menisi takaisin. Niin nopeutusventtiili, ja sitten kun tuohon rupeaa terälle painetta tulemaan, eli se rupeaa työntämään puuta, niin se hidastuu ja sieltä niin kuin paine kasvaa sitten tuolla sylinterissä. Niin se kannattaa huomioida, kun se tuossa kun rupeaa puuta työntämään, niin se hidastuu. Se hidastuu sen takia, koska se nopeutusventtiili kytkeytyy pieltä pois ja se paine rupeaa kasvamaan sitten, että se jaksaa puun työntää. Tai puun niin kuin työntää sitten, eli painetta tulee kunnolla. Mutta nyt tästä niin kuin paremman kokoisia tullut. Tässä on tämmöiselle puille olisi se pienempi terä parempi. Kun tässä periaatteessa optimipuu olisi semmoinen, jonka keskikohta sattuisi tuohon. Jos meinaisi, että olisi tuossa halakasukourussa. Mutta nuo ei ihan kaikki. On sillä muutama isompikin. Minä näitä isompia koitan sillä, että puolitan ne tuossa piällä. Tuolla naapurilla on noita tuoreita, sitkeitä, isoja koivupölliä. Niissä tullut olemaan hommo halakasta. Tappia se on kokeilemaan mitenkä, mutta semmoisen vinkin, että ei kannata välttämättä isoa pölkkyä kokonaisena, joka on tämmöinen, ja siellä on tämmöisiä nuo koivupölkyt. Halakas on tuossa ylempää ensin. Ylempää tavallaan niin kuin kahteen osa ensin, ja sitten ne halakas on kertaalleen tyrkkeä läpi. Niin minä nyt kokeilin niitä muutamua tuossa isompoja ja jatkan sillä tavalla ja jatkan tuossa halakomista. Siinä on vielä jonninmoinen kasa noita halottavia. Niin kun taavetti vaan tuli.
tuolla tavalla se käy, eli se ajetaan, nostetaan tuohon keskelle kuormaimella. Ja sillä tavalla työnnätetään, että se jää siihen kiinni. Stopataan siihen kuormaan pois ja sitten tyrkkee läpi. On ne vieläkin aika iso, mutta se on se. Niin kuin se on ollut tämän toimintaidea, jotta se no isot tyvyt ja isot tuulenkuvat muuksin saadaan kuivumaan tuota jo tämmösen. Niin minä noin, jos minä häkkiin panen, minä voin tuosta suoraan häkkiin laittaa. On ne vielä aika iso kokoista kyllä, jotta en nyt sitten tiedä, että kannattaa miten kuvata tuota lakikonnella ajamaan läpi, mutta ainakin ne nyt pienen. Pienempi terä saisi kyllä olla. Ja sillä onkin korpelaa jollekin asiakkaalle tehdä 10 osan tuota pienemmän terän.
mölyämme. Tämä on näköjään toimivin tekniikka tällä terällä, eli keskitattuun puu siinä turpitten terän keskellä. Ajetaan tuota vähäsen siihen sillä tavalla, että se pysyy siinä kiinni. Noin. Koura irti, jonka jälkeen sitten tehdään palaa. Tuolla saa pakit, jos näyttää, että ei traktorissa kerralla työntä, niin vähän enempi saisi tehoa. Tällä sapi pakii. Ja aloittaa uudestaan tuo syy. Noin se työnti sieltä. Otetaanpa ruuhka pölyä. Sitkeitä on nämä, melko sitkeitä on, sitkaksi. Tämä on kuori lähtenyt, mutta mä vaan muuta on vielä, niin järjissä, ei nämä lahoja on kyllä. Toppiko tämä ollenkaan tullut väliin tämä? Sopiihan se. Ja otetaan se tuosta mun keskelle suurin piirtein noin. Vietään sitä vähän siihen sillä, että se on siinä kiinni. Koura irti ja sitten... Naavekin työntää tunnon savuun. Tyrkätään se tuosta pooliin. Lämpö on vähän pienemmälle kyllä. Meidän tuo sitä vähän sen tuohon kiinni, jästetään irti ja sitten pannaan jätään se siitä lähtee. No se ei kun rutina puhuu. Thank you.
välttää se pienempi terä. Thank you.
historia. Ei lämmö. Eihän tuo nyt hirve. Silloin se on tiukille, kun puuta työnnetään, mutta eihän se muu.
Joo, kyllä se rupeaa tuo homma siitä käy. Yllättävän paljon niistä tullut. Puu. Tämmöistä isommista tehdä ekstra kontenttia vielä, mutta tämä lappo nuo siihen. Oh jee. Aika paljon tänne sivulle turjuu vaan. Nyt ei niin paljon silippua tule, kun se tavallaan ei nyt työnnä niin kuin poikittain niitä. Se lähtee niin kuin oikeasta kohdasta tuohon terälle suoraan menee. Tullaan tietysti jonkun vähäsen, mutta ei niin paljon kuin tuli.